niin, kiitos. Kiitos paljon. Ja on aina mukava tulla, kun ihmiset ottaa lämpimästi vastaan. Ja ilmeisesti täällä huomattiin, että mulla oli sellainen tylsä harmaa huivi, ja sitten mulle tarjottiin uutta huivia, niin mä vaihdoin. Onhan tämä paljon tyylikkäämpi. Lisäksi Toivo Mäkelä tuli minun kanssani keskustelemaan, ja hän sanoi, että hän on 40 vuotta toiminut valtuustossa perussuomalaisen aatteen voimin. Ja hän sanoi, että usko ei horju. Äärimmäisen tärkeää. Mikä on poliittinen puolue ilman ideologiaa? Ei mikään. Annetaanko aplodit Toivo Mäkelälle? Kiitos myös lohikeitosta. Hain lohikeittoa ja mies, joka tarjosi minulle lohikeittoa, sanoi, että naisia ei päästetä sitten lähellekään soppatykkiä. Ehkä siksi keitto oli niin hyvää. Kiitos siitä. Kaupunginjohtaja kertoi minulle myös, että tällä alueella on erinomainen potentiaali malmivarojen kasvattamiseen ja uusien esiintymien löytymiseen. Se on totta. Suomessa on valtavat luonnonvarat verrattuna moneen EU-maahan. Täytyy muistaa, että Norja ei ole EU-maa. Ja meidän pitää huoli, että päätöksenteko säilyy kunnissa ja säilyy Suomessa, että me voimme itse hyödyntää, jotta ne hyödyt niistä meidän luonnonvaroista koituvat suomalaisten hyödyksi. Meillä esimerkiksi on puutteita kaivoslaissa ja monessa muussa asiassa, missä perussuomalaiset ovat ottaneet sen kannan, että suomalaisten tulee ajaa suomalaisten etua, koska ei sitä kukaan muu aja. Minulla presidentin vaaleissa on kattoteemana globalismi vastaan kansallisvaltio. Me emme usko siihen, että globalistinen päätöksentekojärjestelmä ajaisi Suomen kansallista etua. Me emme usko siihen, että ulkoistamalla päätöksenteon meidän omat asiat menisivät eteenpäin. Emmekä me usko siihen, että me voisimme antaa kohtalomme muiden käsiin. Snellman on meidän kansallisfilosofimme, ja hän sanoi aikoinaan valtio-opissaan, että meidän tulee pitää huolta sivistyksestä, taloudesta ja kansan tahdosta. Hän myös ajoi omaa rahaa. Hän ei saanut enää yliopistovirkaa, koska venäläiset eivät pitäneet hänen ajatuksistaan, mutta hänen ideansa elävät yhä, ja perussuomalaiset kunnioittavat sitä. Paasikivellä oli tarkoituksena täyden suvereeniuden palauttaminen. Perussuomalaiset jatkavat tällä tiellä. Suomessa on noin 600 000 työttömän armeija. Kuka muu ajaa, että suomalaiset työpaikat pysyy Suomessa kuin suomalaiset itse? Monipuolinen teollinen rakenne on hyvä asia. Kun me keskitämme valtaa ja kun me annamme päätösvallan yhä harvempien käsiin, niin se johtaa aina keskittymiseen. Vallan keskittyminen johtaa moraalikatoon, se johtaa myös korporatismiin. Hyvä esimerkki on energian säästölamppu. Se markkinoitiin meille hyvällä. Kuka sitä nyt pahalla mitään markkinoisi? Se markkinoitiin meille ympäristötekona. Lasi ja rauta ei ole, se pystyy kierrättämään, mutta energiansäästölamppu, se elohopea siinä, niin se on ongelmajäte. Ja silti tämä ajettiin läpi. Siinä usein pystytään loppaamaan ne säännöt. Suurkorporaatiot yleensä onnistuu loppaamaan ne säännöt heille sopiviksi ja sitten vielä kiertävät valitettavasti usein veroja. Ja tämäkin onnistuttiin loppaamaan meille, koska Suomessahan hehkulamppu on äärimmäisen hyvä. Kesällä paljon me valoja tarvitsee ja talvella se lämmittää. Ja meillähän meni satoja miljoonia euroja kunnilla siihen, kun jouduttiin nämä lamput vaihtamaan. No entäs tämä kellojen siirtely? Terveisiä vaan perjantain istunnosta. Me käsittelimme tätä kellojen siirtelyä, kun kansalaisaloite on tullut, että kun sitä kellojen siirtelystä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Eduskunta yhtyi tähän. Oikeastaan koko eduskunta, kaikki puolueet olivat sitä mieltä, että me voisimme tästä luopua.
mutta koska siihen on velvoittava direktiivi, niin meidän pitää käydä kysymässä EU:sta. Saammeko siirtää kelloja? Meidän pitää kysyä EU:sta, saammeko elää metsästä? Meistä on tullut EU:n asioiden hoitajia, ja sitten me toivomme, että voisimmeko jossain asiassa vaikuttaa itsekin omiin asioihimme, mutta siellä meillä on 1-2% vaikutusvalta, joten ei se paljon ole. Minun teemani on Suomi takaisin. Se tarkoittaa, että me palaamme takaisin perusarvoihin, jotka ovat nostaneet tämän yhteiskunnan. Esimerkiksi ei perussuomalaiset pidä siitä, että päiväkodeissa ei enää voi puhua tytöistä ja poista, että siellä pitää kutsua tyyppä. Tänään Jari Sinkkonen, lastenpsykiatri, kertoi, että meidän ei pitäisi hämmentää lapsia, että lapsen kehitykselle ei ole hyväksi, jos me hämmennämme heidän sukupuolista identiteettiä. Perussuomalaiset ovat maalaisjärjen kannalla ja me haluamme tukea lasten identiteettiä. Me haluamme myös sananvapauden takaisin. Torilla ihmiset ovat huolissaan siitä, että mitä täällä enää voi sanoa, tuleeko siitä tuomio vai mitä siitä seuraa. Ennen oli normaalia, että olemme eri mieltä, mutta nykyään, jos mielipiteesi ei ole sosiaalisesti hyväksytty, siitä nousee todella iso meteli. Lähdetään soittelemaan työnantajille ja painostamaan ja yritetään väkisin hiljentää ihmisiä. Mutta jos et voi tuoda mielipidettäsi esille, niin miten voi tuoda myöskään poliittista vaihtoehtoa esille? Jos meillä ei ole sananvapautta, meillä ei ole demokratiaa. Jos meillä ei ole sananvapautta, niin kaikkia muitakin vapauksia voidaan ruveta rajoittamaan. Perussuomalaiset taistelevat sananvapauden puolesta. Entäs nämä kansainväliset sopimukset? Kaikki sopimukset tulee alistaa Suomen kansalliselle edulle. Tämä Ottawan sopimus, se heikensi meidän puolustuskykyämme. Nämä jalkaväkimiinat ovat äärimmäisen edullinen ja tehokas ja köyhän kansan hyvä puolustus. Niillä on tarkoitus suojata strategisia pisteitä. Minä presidenttinä pyrkisin irtautumaan Ottawan sopimuksesta, ja kun siitä irtautuu, niin 6 kuukauden jälkeen voisimme ottaa nämä jalkaväkimiinat takaisin. Ilmastosopimus. Kyllä me haluamme tehdä kauppaa ja me haluamme suojella puhtaita vesiä ja raikasta ilmaa. Se on myös meille matkailuvaltti. Mutta ilmastosopimuksenkin pitää olla sellainen, että kun EU ottaa päästötavoitteen, niin ei sitä saa nakittaa Suomelle. Minkä takia Puola pääsee kuin koira veräjästä? Heidän pitää vähentää vain 7% 2030 vuoteen mennessä, kun Suomen pitää 39%, kun me olemme tehneet jo niin paljon. Muilla mailla olisi paljon enemmän päästövaraa vähentää. Perussuomalaiset lähtevät oikeudenmukaisuudesta. Ne maat, jotka saastuttavat, niiden tulee leikata päästöjä. Emme me halua antaa kilpailuetua muille maille suomalaisten kustannuksella. Me haluamme puolustaa suomalaista teollisuutta ja suomalaisia työpaikkoja. Suomi takaisin. Se tarkoittaa myös sitä, että suomalaiset saa päättää omista rajoistaan itse. Valtion tunnusmerkki on se, että meillä on rajat. Ja jos emme valvo ulkorajojamme, niin se valvonta siirtyy tänne sisälle. On erittäin kurjaa, että Pariisissa on konepistoolimies metroasemalla. Meidän tulee saada päättää, kuka Suomeen tulee ja millä ehdoilla tänne saa jäädä. Suomalaisten pitää saada päättää omista asioistamme itse. Meidän pitää olla ylpeitä suomalaisuudesta, meidän identiteetistämme. Ja jos emme arvosta ja kunnioita itsenäistä päätöksentekoa, niin me emme hallitse tulevaisuuttamme. Ehrnroothin sanat ovat erittäin ajankohtaiset. Suomi on puolustamisen arvoinen maa, ja sen ainoa puolustaja on Suomen oma kansa. Kiitos.
Ottakaapa nyt ystävät huomioon, että tässä Laura antoi mulle tämmöisen kauniin kortin ihan omalla henkilökohtaisella allekirjoituksella ja kiitti minua siitä, että minä häntä äänestän. Tee sinäkin ystävä samoin. Terveisiä täältä Kokkolasta. Olemme olleet täällä puheenjohtajamme Jussi Halla-ahon kanssa syyskokouksessa. On ollut erittäin mukava tavata isänmaallisia ihmisiä. Heistä näkyy se, että arvot on kohdallaan ja aate on sydämessä. Tämä Suomi takaisin -teema, mikä perussuomalaisilla on, niin se on paluuta perusasioihin, perusarvoihin. Näillä asioilla Suomi on rakennettu. Suomalaiset haluavat päättää omista asioistaan itse, koska loppujen lopuksi kansa tahtoo aina päätökset omiin käsiinsä. EU kaventaa meidän poliittista liikkumavaraamme koko ajan, ja se ei perussuomalaisille käy. Meidän säädökset ei voi olla ristiriidassa EU-lainsäädännön kanssa. Ja mitä enemmän päätösvaltaa siirtyy EUlle, sitä vähemmän suomalaiset voivat jatkossa päättää omasta kohtalostaan itse. Me haluamme päättää omista rajoistamme itse. Me haluamme päätökset omiin käsiimme. Olemme tällä hetkellä kuitenkin paljon onnekkaammassa asemassa verrattuna esimerkiksi katalaaneihin. Tämä Katalonian tilanne on malliesimerkki siitä, mitkä ne eurooppalaiset arvot on. Eivät näköjään ihmisarvo, demokratia ja vapaus. Me olemme vapauden puolesta, sananvapauden puolesta. Suomi takaisin. Kiitos.